Ciao, meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan Britkysiä tänään Mindplexissä. Yksin pelaillaan totta tosiaan ja tervetuloa tänne videon pariin. Mennään suoraan tänne jonnekin. Tää ei kyllä näytä ihan mainille, mutta mennään tänne ja otetaan täältä tavarat. Ota tossa. Noin ja me voidaan hevätä tähän, koska ei oteta turpaa siitä. Hei, tossa on timungeja. Oisko jossain hiiltä? Meillä on tosiaan miner-kitti tällä kertaa ja koitetaan voittaa sillä. Nyt tosta crafting table tohon, sitten siitä äkkiä uuni. Sitten tästä äkkiä puuta. Ja sitten tähän tosta. Mä en tiedä näkeekö ihmiset tosta takaa. Mulla on meidän läpinäkyvät lehdet päällä, niin mä en tiedä kuinka moni mun lisäksi näkee noin. Joten sinänsä koitan olla mahdollisimman nopea. Who wants to lick my hot dog? Me. Oh, your ma. Oh god. You. Gotta go fast, gotta go fast, gotta go fast, gotta go fast. No, come on! Joo. Semmonen runkari. Oh, come on, man. Sot tää mulle noin. Tai no voit ja teit, mut niinku vedä käveen, please. Kukaan ei kaipaa sua. No ei, mut hei mua ärsyttää vähän toi tulen rapina. Niinku varmaan ainoa. Mut hei, tervetuloa tänne videoiden pariin. Jos tykkäätte, heittäkää tykkäystä, laittakaa kanavassa, ette ois vielä tehnyt. Videon editointiehdotuksia saa kommentoida. Mä en tiedä kuinka paljon mä luen niitä tai teen niille mitään, mut nyt mä oon mulkku ja teen sille saman kuin se teki mulle. Ja ei onnistunut. Come on sut! Oota. I'm a miner too. Come on, it's a team game. Näin sitten oot tommonen ihme runkuti runkuti jätkä. How about check off? Joo, ehkä mä en häiritse sitä, koska se on tommonen kakkapää. Ja me keskitytään nyt tänne jonnekin muualle menemiseen. Ah, miksi mä träkkäsin, kun se oli muualla? Sitten menen tänne. No meillä on jo 17 ironia, joten me voidaan vaan etsiä käytännössä timanttia täältä. Ihan pakko tehdä just tohon toi uuni. Come on. Kakkapät. Menen tänne päin etsiä timuneen. Kultaa. Kultaa, kultaa löytyy vain. Aironia, nätti. Tätä voi joskus olla liikaa. Mä en sano, että tätä ei voi koskaan olla liikaa, mutta that's bullshit. Sitä on melkein aina liikaa, kun pelaa Britkysiä. Ups. Mistä tää pääsee pois? Onks se timanttirunkkari taas täällä?
Yes! Mä saan timanttimiekan. Mä kostin sen sille, se otti mun timantin, joten... Freak you. Freak you, dude. Koska... Mua ei kiinnosta, mitä sille kuuluu. Mut hei. Oo, me saatiin lisää timungia. Hei, jos me löydettäis vielä vähän lisää, niin... Se vois olla ihan nätti. Yksi timantti vielä. Yksi timantti vielä, come on. Mut hei, me voitais lähteä speeduppaa tätä tästä, koska tää tulee olla teille loppuaika vähän tylsää. Joten me nähdään kohta, kun tää peli alkaa. Tosiaan tervetuloa tänne Minecraftin ihmeellisen Brickes-maailman pariin. Ja me koitetaan tällä hetkellä tehdä meille siensoppaa hyvin paljon. Se näyttää onnistuvan jotenkin, joten meillä menee esimerkiksi hyvin tässä pelissä nyt. Tosiaan toivottavasti olette tykänneet tähän mennessä tästä videosta ja tehdään tästä hyvä video loppuun astikki. Ja joo, tästä tulee varmaan semmoset vesi lilipadit, joten niillä voi vähän taktikoida hyvin. Toivottavasti tulee lilipadit. No ei. Ei pitää nekään. Oho. Mennään sinisen. Niitä on vaan 6. Wow, se oli helppo. Miten niin joku meistä kuoli? Kuoliks joku hei meistä tohon? Miten voi olla? Mun nyt chestplate. Jos jotain tästä pelistä on oppinut, niin aina kannattaa hakea vedestä kaikki luutit. PS not. Ei kyllä kannata, mutta välillä voi. No sit mennään. Okei, onks täällä saarella vielä jotain? Täällä on jotain vihreitä. Nice. Sitten mennään tänne. Syödään soppaa ihan homona. Laitetaan uudet sopat tohon. Okei, nättiä. Tää on meidän oma. Tää on oma, joten ei niin paljon väliä. Jos vähän on kakat housussa täällä, mutta hei! Vitsi mitä vinkuna tuolla tällä kerrassa kuuluu. Onneksi meillä on musiikki taustalla kai. En mä tiedä, mä en oo ihan varma. Laittaisko musiikki, mut ainakin tuossa speed up kohtaan laitan jonkinlaista sitä musiikkia. Jotain no copyright soundsilta. Oh god. Oi, oh god, miksi tää pätkii näin paljon? Okei, se pääsee pakoon. Okei, meitä on aina 4. Kaikki on 4. Ei ku ei ookaan. Kahta tiimiä on 4 ja loppuja on 2 ja 1. Joten joo. Meillä meni ihan semmi hyppi. Ja otetaan viimeinen vihreä täältä. Otetaan viimeinen vihreä. 12 blokkia tänne päin. Jos mä oon tässä, niin meillä on korkeus melkein sama. Mä yhden alentoon. Yksitos blokkii tänne päin. Ja sit mennään. 5 blokkii. 4, 3, 6,
ja nais. Saatiin se alas. Mulla on 6 timanttia. Voitais tehdä kypärä tai etsiä timantti ja tehdä siitä sitten vasta myöhemmin tommonen hupsu juttu. Ehkä me tehdään vaan kypärä nyt äkkiä tästä. Tuolla housut, tuolla housut. Vien noin. Mitä käy? Hama on kaikki siitä ympäriltä vaan. 77 blokkeja, ei mitään hätää. On nyt tuli heus. Nyt jos tapa. Okei, nyt se on 90 blokki. Eli me ollaan aika hyvin joholla kyllä. Noin sit mennään. Me vaan juostaan nyt ryssien, ryssien tonne. Piäksä ihmisiä, mutta... Ei sille niin paljon väliä. Mitä tää tekee? Mitä tapahtuu? Oh god. Oh god. Vitsi mitä lagipiikkejä. En tykkää. Pelottavia. Jos mennään. No saadaan blokin päässä. Mitä tapahtuu? Onneksi mä kuvaan vielä. Mut hei, meillä on dimunge fullit. Jotain positiivista. Ja se kuka pölli mun timantit tossa alkupelistä, niin ei oo enää olemassa, joten... Sinänsä kaikki on hyvin. Missäkään ne kaksi sinistä on? Mä voisin piästä ne. Ainakin haluta piästä ne. Mä en kyllä mene tonne keskelle nyt. Mä menen katsoa, jos ne siniset olisi täällä. Joo. 90 blokin päässä teelle. Plus 23 blokkin on tossa ylhäällä. On tuolla. Oh, hello. No varmaan Apple, joten sinänsä koitan olla mahdollisimman varovainen. Ei ollut kaikki. Sekin putos. Ei jumalauta. Nyt me päästään tänne. GG. Me tapettiin se ja siinä oli hyvä peli. Kiitti kun katsoit tätä videon. Toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, heittäkää tykkäsit vielä kakkaan, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Me nähdään tulevaisuudessa, joten siihen asti se olisi. Ciao.